pitäisiköhän meidän päivittää se kunnan elinvoimaohjelma? Kyllähän se olisi päivittämistä vaille. Pitäisi varmaan kutsua yrittäjiä mukaan sinne tilaisuuteen. No kuhuttaa ehdottomasti ja tarjottaan kahvit. No näin tehdään. Olisiko tää hyvä paikka pitää ne, se tilaisuus? No tämähän on tosi hyvä paikka. Ja tiedotetaan tällä kertaa oikein kunnolla. Laitetaan lehti-ilmoitus ja laitetaan someen ja laitetaan kunnan nettisivuille ja koitetaan saada paljon porukkaa mukaan. Hyvä idea. Näin tehdään. Tervetuloa.